Hyvät huomendest. Tiokatsu tviestit Karjala programma tviepsen Karjalande suomen kielil. Tiam viisen veden minä, Maria Kacherina. Esimies tarinoichin lyhydesti programman päätie mois. Tiam vii praznuita za televidian da radion päiv. Meidin programma tarinoichik meidin radion da televidinian toimis tois. Тойни регионан кескине конкурс кантели вянда един кески слопише. Сихе юхни эй махту кахит музыкантует эра звучиш сиёш пей. Петрос коин тайдах музеяс авай жихе усь озу тулу смитчин ними ом однажды в Белколесье или путешествие на кончике хвоста. Суоми теда тинелян пястандан пункто един сауптандас венямал. Кайк нет, лопихи радут ёл. Кусь тошт кюмнес пейсейчими тошт кюмне хасей пяве хасей кюльмкут. Муга же Суоми ом ваумеш саупта вёл нель пунктат. Muistutamme, että viime päivinä pakolaisia koskeva tilanne on kiristynyt huomattavasti. Kostamuksen lähellä oli järjestetty pakolaisten leiri. Siellä he saivat lämmintä ruokaa ja yöpymispaikat. Irakin, Jemenin ja muiden maiden kansalaiset matkustavat Venäjän kautta Suomeen etsimään parempaa leipää. Heitä ei kuitenkaan odoteta Suomen puolella. Тямби медин Карилан телевидение да радио празднуют чеба сурет праздникат. Кахи сантын кюмнен дын эзмежен пяйвен кульмкут, омма илман телевидениен пяйв да Карилан радион сюндунт пяйв. Тэлли Петроской. Kello on 17.25. Karjalan ruodivo on vahvin viiruodivo luivinjal. Kahtandennu kymmenendennu ensimmäisennu päivännu kylmykuudu vuonna 1926 rahvassuodih kuunnella ensimmäistä paikallista ruodivo programmua. Sinne pien alkavui Karjalan ruodivon ruodo. Silloin meidän ruodivokeskus oli yksi suurimmis Venäjän ruodivotoimituksis. Heti perustamisesta lähtien Karjalan radio eli silloin Petroskoin radio välitti venäjän kielisten lähetysten ohella myös suomenkielisiä ohjelmia, myös myöhemmin ohjelmia karjalan kielellä ja nyt kolmella kielellä, karjalaksi, vepsäksi ja suomeksi. Vuonna 1965 Leninskaja Pravda-lehtes oli painettu ruodivotaloin ensimmäinen fotokuva. Ruodivotaloidu ruvettiin nostamaan vuonna 1963 Petroskoin telekeskuksen rinnalla, ja kahden vuoden mennyt sinne muutettiin Karjalan ruodivon toimittajat. Tällä hetkellä Karjalan televisio- ja radioyhtiön kansalliskielisessä toimituksessa työskentelee 6 varsinaista radiotoimittajaa, joista 5 kokenutta ja 1 vasta aloitteleva. Meidän ruodotovarishat varustetaan kui uudislähetyksiä mugai pitkiä programmoja. Monet rahvassuvajat kodirandainen programmoa, kuda mua voi kuunnella joka argipäiviä. Tänä päivänä meidän pielimäisiä ruodoloja on säilyttää, kehittää, karjalan kieltä, kun rahvas ei unohtettaa sitä, kun rahvas paistaa omalla muoman kielellä. Me varustamme eri luodoisia paginoja, kun tuot koskettaa kanduravajien kieltä, kulttuuria, argielostu, perintölöjä. Hyvää päivää, hyvät kuuntelijamme. Seurassanne on Anna Usova ja äänitysohjaaja Svetlana Bileja. Kutsumme kaikkia kuuntelemaan kotirantani kanavaa. Valeria Grafova tuli ruodoh toimituksen vasta syyskuus, da jo luodio omii pitkii ruodivo programmoi. Voin sanoa, kun ruodo on ylen hyvä da mielenkiintoinen. Tässä ruotah ylen hyvä tristi kansat, kun tuota ennos avutetah minulle neuvotah joga dielos. Minä ylen suvaitsin karjalan kieltä, da minul on ylen hyvä mielisen, da kun minä voin paista tässä karjalaksi, da voin ruodoa senke. Tänepäin on mua ammattiprozni, kun pidä meidän kansalliskielisen toimituksen TV-puoligi. Kahtandennu, kymmenendennu, ensimmäisennu, päivännu, kylmykuudu on koko maailman TV-päivy. Lokakuun lopussa Karjalan tasavallassa havaittiin ensimmäisiä pyryjä. Paikallinen liikennepoliisi kehottaa kuljettajia vaihtamaan renkaat talvirenkaiksi. Nykyään meillä ruoda on 6 TV-toimittajua ja 3 liikkujua. Joka päivä me ajelemme Petroskoidu ja koko Karjalua myötä, kun 3 päivää nedellistä työ voi sitten katsoa programmoja kansallisella kielellä. Etsimme teille mielenkiintoisempia Karjalan tasavallan uutisia ja kerromme niistä tästä studiosta.
Meidän kansalliskieliset toimitukset kerrytti rahvasket paistaa karjalaksi vepsäksi ja suomeksi. Myö kiitämme teidä meidän hyvät alalliset katsojat ja kuuntelijat, kun työ olettu meidän kiel. Olkoa tervehen katsokkoa ja kuunnelkoa meidän. Juhlapäivän yhteydessä haluan toivottaa kaikille työkumppaneilleni niin televisio- kuin radiopuolella luovia voimia ja uusia ideoita ja elämyksiä, mielenkiintoisia ja antoisia työmatkoja ja tietenkin terveyttä sekä menestystä kaikilla elämän areenoilla. Anna Turkin, Matveiki Pruškin, Igor Istratjev, Ivan Trofimov, Dmitri Hambir, Viestit Karjal, Petroskoi. Петроской шло пихи тойни регионен кескине конкурс кантелин вянда един кескес. Вастус яткси как спяйвят да керези эн амбассадат юхник от Карьяла спяй, Питерин агия спяй да Питере шпяй. Юлия Петунова яткап темат. Teepaidat päällä ja farkut jalassa, Vesläset yhtye esittää karjalaisen runoilijan Irina Kudielnikovan sanojen mukaan tehtyä laulua Mutti, joka on lainattu sattuma yhtyeen ohjelmistosta. Hauska laulu kertoo koiran elämästä perheessä. Vesläsiläisten mukaan siihen sopivat nykyaikaiset asut. Joskus Arto Rinne kävi meidän yhtyeessä ja opetti lapsille muun muassa Mutti-laulua. Näin tämä laulu pääsi meidän ohjelmistomme. Oli vähän vaikea esittää sitä eri soittimilla, mutta me onnistuimme. Kilpailussa musiikki ja itselaulu oli esitetty niin hyvin, että se ansaitsi ensimmäisen palkinnon yhtyeet-sarjassa. Yhtyeitä tänä vuonna osallistui 2 kertaa enemmän kuin viime vuonna. Järjestäjät korostavat, että kanteleen soittajien kilpailua tarvitaan ja osan ottajien määrä on muutenkin kasvanut huomattavasti. Tänä vuonna kanteleen soittajien kilpailu järjestettiin kielten ääniprojektin puitteissa. Tämän ansiosta meillä oli mahdollisuus järjestää muusikoille hyvä ääni ja valot. Projektin aikana oli hankittu muutama soitin. Osanottajat saivat ilmaiset ruuat ja asumisen. Tämä tuki on vaikuttanut myös kilpailijoiden määrään ja esityslaatuun. Kilpailemaan tuli yli 100 osanottajaa, yhtyeitä 14, kun viime vuonna oli vain 7. Projektin myötä pystymme kokoamaan myös ammattitaitoisen raadin. Paikallisten asiantuntijoiden lisäksi arvioimaan kanteleen soittajia saapui jäseniä myös Moskovasta ja Pietarista. 3 sarjassa kilpailtiin soolotaidoista ja 1 sarjassa kilpailevat keskenään vain yhtyeet. Diatoninen ja kromaattinen kantele perinne ja nykyaika. Kilpailu yhdisti kaikki mahdolliset muodot ja vaihtoehdot. Sain oikein hyvän vaikutuksen. Oli mukava nähdä, että jotkut lapset esiintyivät sekä yhtyeissä että sooluna. Se on oikein tärkeä asia heille, tarkoittaa ammattitaidon kasvua. Olen huomannut pieniä tähtiä, jotka varmasti jatkossa tulevat suuriksi. Kilpailun ohjelma on erittäin hyvin laadittu. Se on hyvä esimerkki muille. 8 päiväksi Petroskoi muutti kanteleen soittajien kaupungiksi ja otti vastaan eri-ikäisiä kilpailijoita Karjalan eri piireistä ja sen ulkopuoleltakin, Hatsinasta, Lutinan pellosta ja Pietarista. Pietarissa harva tietää, että Leningradin alueella kuultiin kanteletta. Ingeroiset, vepsäläiset, vatjalaiset ja Ingerin suomalaiset soittavat kannelta. 100 vuotta sitten kantele oli hyvin suosittu soitin Leningradin alueella. Me elvytämme perinteet. Iloitsemme myös, että osallistuimme kanteleen soittajien kilpailuun. Oli mukava nähdä muita soittajia. Haluamme jatkoa. Kilpailun järjestäjät lupaavatkin jatkoa ensi vuonna, mutta nyt pitää analysoida 2. festivaalin tuloksia. Sen tärkeimpänä hetkenä oli muuten kaikkien osanottajien yhteinen esiintyminen gaala-konsertissa. Julia Pitonova, Matveiki Pruškin, Dmitri Hambir, Viestit Karjala, Petroskoi. Петроскоин тайдых музей удас иха стоит об адивоит удал озутулусел. Тел кердал узь озутулус ом тех тут Илья Полуницынан кириан похьял, да ом омештадут оравиле. Медин кува йог оли авайдусел.
Тидишта да энамба оравидин полхи, няхта чемит кувит, тундишто это спирда единке, нюгить вой Петрускоин тайдых музеяс. Ведь эй аму тяге, а вай жихе чома озутулу смитчин ними ом, однажды в Белколесье или путешествие на кончике хвоста. Озутулус он похьял ом юхнимени Илья Полуницнанкирий. Илья Полуницнанкирият ома тутап эйле, лапсиле, опиндейле, ванхимбиле. Хененкирию един хенгет ома сарнан ороват, кудам батлуя с кожу бариституху. Хюмяны барадуле, кявилеба паркас, награба. Кай кучел кириан хенгел ом ичи зытаба, хё ома эразвуючат нацин сикш, лапсит муга армастабахейт. Мне исполнилось там, ну, около 35 лет. Кон смени тялдой комик юмни виш вот, меня Эльгензин мишетах той жен кирю тада митчен сесарнан, старинан, мугай тегихе. Меня кирютин эзмей жен старинан, валючин пях янгикш оравит, вайп олда сикш миша ороват луя с харвоин ома стариноидин пях героят. А меня пятин миша пидап коргензойта хейт. Мелитан мишенеца эй ол яльгмени минун рад. Да, вот я и пришла. А когда к вам шла, то на крылечке музея изобразительных искусств конверт нашла. Ух ты! А вдруг там что-то интересное? Озутулусын охендай ом Юлия Апроду. Хян той же ден музеян радник ойдинке, воумичи чоман да мелентар тужин программан лапсиден тяхт. А вайду солвой эй вайши кацта кувет. Актерат иха стой тебе пенит адивойт, вяндой бахейдинке дэхё юхтес. Муж тебя кириан хенгит. Нет, он мелентарту не озатылус, сикш миша тяс он эй вяндут. Вяндут лапстин тяхт, и войп пирта, войп керата пазлойт, кацта кувит, а кусану да кувада един полхи, нет ома тета батнимет карелас, Виктория Зорина, Маргарита Пермякова. Ему гажу ома пиртает, кудам бат вайше заводиба, рата, пирта, тех таковит. Нецен чоман озутулсен абул лапсил да айгвочил ом войму сювини да тайдыхезе. А Илья Полуницнан кириан хенгет, вяндышкан дыба адивойт сарнан мируху. Тулгат тайдых музеяха хювиш мелеш. Озутулус ом авайтут, нелендыхи пявехасай ухокут. Мария Качерина, Игорь Истратьев, Дмитрий Хамбир, Вестит Карела, Петруской. Кюльм кун аугучуша свалт кунден пямесь, андой ар влах ют Карелан пара химилераднико иле. Хейдин кескис ом Борис Кудрявцев, кудам комикюм несечме вот, радуй актеран Петруской он эрезвучиш театройш. Хяном Карелан ман арвостадут культур радник, охнен да плапсидин озутулусить, да мугажу ичи теги птячуй жить. Hyvät ystävät! Tervetuloa pienen maan maailmaan. Meidän pienessä maassa asuu satuja erilaisia ja venäläisiä ja eurooppalaisia. Näitä erilaisia sadun hahmoja ja Puskinin sadun mukaan on erilaisia kaupunkeja ja hahmoja. Katsoja pääsee todelliseen satumaailmaan. Täällä on sekä kansansatuja hahmoineen että maailman tunnettujen satukirjailijoiden teoksia. Boris Kudrявцев kertoo väsymättä jokaisesta sadusta. Hänhän on tehnyt lähes kaiken tässä nuket ja lavasteet omin käsin. Esillä on niin paljon pieniä nukkehahmoja, ettei ensin pysty edes keskittymään johonkin yhteen satuun, vaan haluaa nähdä kaiken samanaikaisesti. Kuitenkin erilliset kohdat tulevat esille ja näin pääsee jokaisen sadon omaan ilmapiiriin. Erillisen huomion ansaitsee tonttujen maa. Tässä talossa asuu meidän kaupungin isäntä. Tulkaa katsomaan. Hänen vaimo istuu, juo kahvia, kuuntelee musiikkia. Meidän kaupungissa asuu hyvän tahtoisia, ystävällisiä, iloisia, pieniä tonttuja. Tonttukaupungin vastapäätä asuu keijuja, eikä ne ikinä riitele tonttujen kanssa. Tontut harrastavat eri ammatteja ja keijut oppivat taikamaan erillisessä koulussaan. Boris Kudrявцев tietää asiasta kaiken. Hänhän on lapsuudesta asti ollut teatterihenkilö. Hänen vanhempansa tekivät usein retkeä nukketeatteriin ja näin tutustuttivat pikku Borisia teatterimaailmaan. Kudrявцев kertoo, että pienenä poikana hän haaveili näyttelijän työstä. 17-vuotiaana hän pääsi nukketeatteriin tekemään näyttelijän työtä.
Pikkuhiljaa hän oppi myös valmistamaan nukkeja omin käsin. Niitä voi nähdä pienessä maassa. Ja Chidili uskoi teatterin esityksissä. Boris Kondratjev on ollut mukana siinä sen perustamisesta lähtien yli 17 vuotta. Siinä hän tekee itse nuket, lavasteet ja esiintyy eri rooleissa. Boris Kondratjev tiimeineen on kerännyt suuren kokoelman nukkeja ja leluja, jotka säilyvät pienen maan tiloissa. Nämä nuket ovat Neuvostoliiton ajalta. Ja meidän isät ja äidit ja me itse leikimme näillä nukeilla. Tämä pakkasukko on syntynyt Kontupohjassa, kun oli tehdas, missä tehtiin erilaisia muovinukkeja. Tämä nukke tuli Ranskasta, Pariisista. Tämä on syntynyt Pariisissa lähes 123 vuotta sitten. Meidän ystävätär Moskovasta sain sen lahjaksi, mutta kun hän pitää vain kissoista, päätti, että miksi jos hän lahjoittaa tämän nuken museoihin Moskovan alueelta. Mutta kukaan ei halunnut ottaa sen lahjaksi. Ja sen jälkeen tämä nukke tuli meidän museoon. Tämä nukke on vanhin meidän museossa. Myös Ranskasta, yksi nukke on Saksasta. Kondratjev on valmis kertomaan museonsa jokaisesta nukesta ja lelusta. Hän vetää opastuksia kuin yhden miehen teatterissa. Tämän nimisen teatterin hän perusti Petroskoissa vuonna 1991. Se toimii jälleenkin. Siinä Kondratjev toimii ohjaajana, lavastajana, nukkemestarina ja näyttelijänä. Hän on kiertänyt eri maissa ja ilahduttanut lapsia omilla näytelmillään. Ohjelmistossa on nyt 15 esitystä. Olen onnellinen ihminen. Miksi? Koska ihan lapsuudesta asti minä tiesin, kuka minusta tulee, minkälainen ammatti minulla on. Ja tämä on lahja ylhäältä. Ja kyllä mun piti tehdä niin paljon työtä, mä tein ilman lomia. Ilman vapaita päiviä, kun ihminen rakastaa oma ammattia, tietysti tulee tulos. Tulos tulikin mahtavaksi. Boris Kondratjev on saanut tunnustuksen Karjalan tasavallan tasolla. Hänet palkittiin ansioituneen kulttuurityöntekijän merkillä, mikä merkitsee hänelle jatkuvaa, ehkä kovempaakin työntekemistä. Näinä päivinä hänen teatterissaan on ensi ilta saatu helposta leivästä, jossa heijastuu Kondratjevin työläisyyden myötä hänen onnistunut työuransa. Солнце встало, утро настало. Машенька, внучка, просыпайся давай, выходи. Юлия Петунова, Роман Завич, Алина Малышева. Вестит Карьяла, Петруской. Конте погалиднас мяни нельянс хенгележен музыкан фестиваль. Секерези энам баков ме садат паяника да музыканта от Карьяла спяй до Питереш пяй. Фестиваль мяни, как спяй ват конте поган элеят да ади вот вой бакундил та чом от хенгележен музыкат. Kontupohjan hengellisen muusikan festivaali pidetään jo 14 vuotta. Tavan mukaan se kestää jo 2 päiviä. Festivaali alkavuu Kontupohjan evankelis-luterilaisessa kirkossa ja jatkuu taidehdvorčas. 14 hengellisen muusikan festivaali yhteisesti enemmän 30 pajojoukkua, horuada pajattajua sekä soittajua. Коллективы к нам приезжают с разных районов. Пайяукко тулоу Карьялан эри колкис. Петроскойл пяй приезжанда Кондупохьян пирис пяй. Кучуммо паяттайи Питерис пяй. Хюо айнос кеввях миллюа фестивуалих. Кайки хотаммо васта хювел мелел. Пайяукко толлах сурет да пиенет, амматиллизет да эй амматиллизет, да оллах эри вируо. Мы с хором участвовали в самом первом фестивале, это был 2010 год. Meidän хора yhtyi ensimmäisessä festivaalissa vuonna 2010. Se festivaali pietti Kontupohjan luterilaisessa kirkossa. Silloin olimme nuori kollektiivu. Meillä oli vaikka 3 vuotta. Meitä kutsutti ja myös hyvällä mielellä tulimme pajattamaan. Minun mieltä myös hengellisen muusikan festivaali parantaa kansainvälisiä yhteyksiä. Tätä festivaalia pidetään jo äijän vuotta, ja se on suuri suovutus.
Piiterin metropolien naisien hora pajatti festivaali ensimmäistä kertaa. Horal on 11 vuotta. Sen perustii Valko-Venäjän taidehallan arvostettu ruodai Igor Matyukov. Naiset pajatetaan akadiemistu da hengellistu muusikkoa. Hyö esitytään festivaalilois, konsertois da kirikkoslužbois, Piiteris, Venäjän toisis linnois da ulgomuolois. У нас в коллективе около 40 человек. Хорас он 40 паяттаюа. Нейдистю да наисту, кудуват суваях паяттуа. Он мосту кет пьестых музыку опистолу испяй. Тойзет кяудых вай музыку школих. Гамейду кайки хюхтестяу суваячу с паяттамизах. Хосмейян хора эйолы хамматиллене. Гаруаммо нероккахасти. Туттавутаммо хора культурах тойзии. Хенгеллезен музыкан фестивали юхтестяу рахвасту эри вируода канзалижутту. Кехиттяу юхтес руодуо канзоин вялил. Фестивалих толоу алаллисту да хуутту хенгеллезен паёнда музыкан сувайчиюа. Ласту нуорду да вахнембан полвен рахвасту. Йога вуотту охелмасон эри ласту паёда сявельмия. Каждый фестиваль показывал, как это востребовано. Йога фестивали озуттауку фестивали пидаурахвахалы. Озанотаюа рубей тулымах эрелинной спей. Олено заказ сэндягу олин фестивалин алгухпаниёй. Киитян кайки, кет каннатетах фестивалин пидемисту, кет ühtytäх сих. Хенгелине музыку он кайкеле туттаву. Мюө кеннюмме валгиен Юмалан пуоле. Нэймме ку лапсет тахтотахоттуа озуа. Се он ylen тärgей. Puhtahat lapsien iänet. Festivaali muuttuu, da se on hyvä, sendä ku aigu muuttuu. Nykyimoisel jygiä laijal meidän henki tahtou rauhua, hyvytty, oikein mukaisuttu da praudua. Festivaali hyhtynyöt vie soitetti organal, kandelehel da skripkal. Pajo kuului Venäjän, Suomen da Karjalan kielel. Muisi festivaali loi pideä. Meidän Karjalan muolgu ei ole rahvastu suvaajak pajattua hengellisiä pajoluja. Ne tuva hyviä mieltä, iloa, rauhua meidän hengelle. Ja tiettävän ylentymässä sävel on niille pajoluilla moina lyyrillinen, rauhallinen. Ja tiettävän äänet olla erinomaiset. Ja joka joukko, pajo joukko, osuttaa omia neruloja, omia pajoluja. Анастасия Шестак, Матвей Кипрушкин, Алина Малышева, Игорь Игроков. Вестит Карьел. Конду похьяспей. Мейден программ лопише. Кайкит хювет тейле. Олгат терфет. Няги мойш.